Joo, otetaanpas tuohon vielä iltavideota. Ja, mulla on jonkun aikaa ollut, tilasin huvikseen testiin, niin Kiinasta tämmöisen tämänmerkkisen puhelin kuin BlackVie, eli Android-pohjainen puhelin. Ja tämä on 5.5 tuvan näytöllä. Ja hyvin on pelittänyt. Sanoit tätä, mullahan on se toisena puhelimena, mulla on se LG. Saan 60 puhelin, on se LG. Se on tämä tässä. Tuo on paljon pienempi. Tuo näette, tuossa alkoi se 5 000 tuo. Niin tämä toimii niinku, tämä Kiinan puhelin, niin monta kertaa paremmin kuin tämä LG. Tässä on 8 kikkoa sisäistä, tässä on 16 kikkoa sisäistä tallennustiloa ja näin, niin ihan peruskamerat on sitten ja perusjutut tuli, tuommoiset tuli tuommoiset silikoniset, tuommoinen suojakuori tuli mukana tässä ja jotenkin kaikki laturit sun muut ja kuulokkeet ja blää. Mutta hinta on 82 $. Paljonko se tekee eurossa, jotta 80. Niin sanon, että ei Suomesta saa tuohon hinta, niin ei saa yhtä hyvää puhelinta. Niin kuin varsinkin jos tuota näytön kokko, että se on noin iso 5.5 tuuman näytöllä. Niin. Ja niin kuin kaikki nuo on testannut nuo Deeperi sovellukset sun muut, niin hirmu hyvin toimii tässä, että ei mitään. Että ihan huviksi otin testit, että eihän siinä mitään menetä, että voipa aina testailla ja näin ikkästi, niin niitähän on vaikka mitään noita niin vaihtoehtoisia niin puhelimia, niin Android-pohjaisia, niitä on vaikka minkä merkkistä. Että ei ole aina se, että ostaa jotta tiettyä merkkiä, että voi niin ostaa ihan niin jotta ihme merkkiäkin. No mulla on ollut tuo, niin onko mulla se ollut 4 viikkoa? Oh, heti vaati tuolla tuo. 4 viikkoa käytössä, niin ihan on toiminut moitteetta. Ja niin kuin paremmin, ei toki yhtä sun muuta. Mutta minä en niin kuin tarvi, ihan tämmösen peruskäyttöhän se, mutta minä en niin kuin tarvi mitään semmosia pelihommia tai mitään semmosia, että mulla on vaan perusjuttuja, mitä käyttelen. Käytän puhelimella, että soitan ja lähetän viestiä ja semmoset toimii, niin se on se tärkein mulle. Mutta jos joku niinku haluaa edullisen puhelimen ja Android-pohjaisen, niin suosittelen testaamaan. Ainakin tuota merkkiä. Mutta ei siinä mene. No. Siellä on tissillä joku. Siellä on tissi. Siinä on vaanut ja siinä on semmoinen. Ja kohta lähtee poika pesulle ja viltapesulle ja kylvyssä käymme ja näin. Tuossa tuli laitettua, niin tänne otin ton kinkun sulaamaan. 8 kilon kinkku on ja sulaamaan pikkuhiljaa ja pitää tuossa päivä ennen sitä jouluaatto, niin paistella se tuossa. Tuossahan se sitten paistellaan uunissa. Tiedä ihan niinku kunnon uunissa. Tuolle kun se hurraattaa sen kinkun, niin ai, että tulee hyvä. Mutta ei siinä mitään, ihmiset. Siellä on. Pamelahan on, jokuhan kysyy Pamelalta, niin Pamelahan nukkuu. Tuolla on takavieressä on Pamelan paikka. Siellä on tahvoja. Siellä on turpoja. Siellä on ruuka. Tuolla on minun tekemästä tuommoinen joulukuusku. Eihän tänne kuusta voi laittaa, kun tuo kaveri söi sen saman tien. Niin siinä on tuommoinen. Tuollainen koriste. Se toimii nyt joulukuussa. Ja kissathan näin repii kanssa kaikki siitä.
nuo koristepallot sun muut ihan varma. Mutta ei mitään tämmöistä pientä tuota iltatuumailua ja lähtee tässä. Tuolle ei voida kuvata, koska siellä oli äiti, vaimo, tissi paljon. Ei passa, kato. Ei passa nännejä näkyy, että joutuvaista, että siellä saattaa muutamalla ruveta käsiä käymään, jos saattuisi niin sanotusti ketunnokat vilahtamaan siellä. Tupakan tumpit, ruusani. Siellä ruppaisi saman tien jolla hanska heilumaan ja näin mikkästi. Mutta ei, tässä tämmöistä pientä rupauttelua ja siellähän on kissa. Rambo on siellä ja tuolla on lumi ja tuolla. Siellä tuli Bruno, niin kato vähän tervehtimään kavereita. No niin. Näin mikkästi. Mutta ei mitään, lopetellaan näihin kuviin tämmöisiä pientä iltatunnelmata ja ajatuksia ja sun muita juttuja. Mutta lopetellaan näihin kuvia tunne. Otetaan tuohon vielä niin kanavan mainostus muutama ja ensimmäisen laitetaan Laszlo Kudee. Siinä on hauska mies. Sitä on tullut katsottua. Toinen kanava. Leffa Kunkku. Sinne tullut vaikka minkälaista arvostusta, unboxasta, elokuva-arvosteluja sun muita. Sitten Team Bike Addicts. Niin tämä on tuota kalastus, ismette kalastusta varsin, niin minä jossain vaiheessa näihin kavereihin kanssa lähden, niin nuoria kavereita, niin lähden käymään, niin ismette reissulla. Tuossa talven aikana, katsotta, missä vaiheessa, kunhan kerkii jää tässä. Ja sitten otetaan vielä niin tuommoinen kanava kuin V. Kekkonen. Siellä on kanssa nuori kaveri tekee videota, eikä ole mikään niin kuin turha kaveri, että 500 juttu. Siinä on neljä uutta kanavaa tuas. Tietoisuuden käykkiä kahtomassa, jos tykkäätte tilaa. Näin kuvia tunnelmaa.